Mä oon tässä kävelemässä kohti ratikkaa. Ratikoista on jännä, sama koskee runkobusseja. Nimittäin niillä matkustaminen on nopeampaa, jos ne pysähtyy jokaisella pysäkillä. Ja tää voi kuulostaa epäintuitiiviselta ja hassulta, mutta annahan kun selitän. Eli lyhyesti, jos ratikka ohittaa tai bussi ohittaa pysäkin, jossa ei matkustajia, sen jälkeen se on aikataulusta edellä. Ehkä puoli minuuttia tai minuutin. Ja tämän seurauksena sen välimatka edellä kulkevaa ratikkaan on lyhempi, joten seuraavallakin pysäkillä on vähemmän matkustajia. Todennäköisempää, että pysäkki on tyhjä, jolloin se ratikka on enemmän ja enemmän edellä jokaisen pysäkin jälkeen. Mitä tapahtuu sen perässä olevalle ratikalle? No sille käy niin, että sillä on taas pidempi matka siihen edelliseen ratikkaan. Ja kun matka on pidempi, niin silloin käy niin, että se ratikka saa enemmän matkustajia jokaisella pysäkillä ja jää yhä enemmän jälkeen. Ja minkä takia tämä johtaa siihen, että matkustaminen on hitaampaa, kun näin tapahtuu, johtuu siitä, että siinä jälkeen jäävässä ratikassa on enemmän matkustajia kuin siinä edellä olevassa, jolloin keskimäärin matkojen pituudet kasvaa, vaikka muutama onnellinen pääseekin nauttimaan siitä pidemmästä, lyhyemmästä matkasta, eli nopeammasta matkanopeudesta. Tällainen tässä heti viikon aamuun. Liikenteessä on paljon tällaisia asioita, joiden ymmärtäminen saattaa olla vähän epäintuitiivista, ja niitä ajattelin tässä syksyn aikana muutaman muunkin aiheen käydä läpi. Mukavaa viikon alkua teille kaikille.